näytä mitä sä teet sille. Näytä. Tapa se. Tapa. Hirveä Mirri me tappaa. Hirveä Mirri tappaa, tappaa. Hirveä Mirri tappaa kaiken. Meillä on hirveä peto. Hirveä peto kuljettaa saalistaan. Näin. Tämä peto näyttää kyntensä. Näin. Myyrä saa kyytiä. Näin toimii oikea peto. Harjoitellaan vähän. Pikku myyrällä. Kiitämme. Tähän näytelmään osallistui melkein kuollut myyrä ja aito kotikissa.